tosiaan laskeuduttiin yöllä Toulon satamaan kaupunkiin. Ei tämä ihan niin ehkä glamourinen kuin se olisi ollut se Korsika tai Sardinia, mutta vanha kaupunki tässä ihan sataman kylissä näyttää mukavalta. Piti siis ihan lennosta nyt heittää niin kuin ranskan kieleen. Täällähän ei sitten tosiaan kortti oikein käy missään, eli käteistä pitää nyt hakea jostain automaatista. Ja pojat meni taas venekaupoille, siis venetarvikekaupoille. Mä käyn vähän ruokakaupassa, Carrefourissa voi varmaan maksaa kortilla. Sitten korjataan vähän niitä eilisiä damakeja ja tehdään varmaan joku kaupunkikierros. Katsellaan tuulia, koska me ei haluta tuota samanlaista oksennuspäivää kuin eilen, niin et mihin mennään ja millä tuulella. Täältä löytyy Carrefour ihan keskustasta. Mä tuun hulluksi, miten paljon ihania kasviksi. Okei, siis olisi ihana ottaa täältä kaikkia näitä yrttejä ja hedelmiä, vihanneksia, melonia, kalaa. Mä ostin jo kirsikoita 2 eurolla. Kato, millainen ihana valkosipulinippu. Herranjestas. Mutta siis veneeseenhän ei oikeastaan mitään tällaisia tuoreksia ei kannata nyt ostaa, plus että me varmaan nyt suunnitelmissa mennä siis satamasta toiseen niin, että me sitten syödään kyllä siellä, eli ihan vaan semmonen joku matkaruoka, mikä on helppo tehdä, eli pastaa, kanaa, jauhelihaa, ostan vähän jotain sellaista, loihdin aina niistä kyllä hyvää ruokaa pojille, aina on ollut hyvä palaute, on mustakin jotain hyötyä tuolla. Oi, tuolla on mitä leipiä. Tässä on taas tämmönen niin kuin piazza-tyyppinen paikka. Me tässä mietiskellään, että kun tämän paikan nimi on Toulon, onko tää niin kuin suomeksi sit joku Toulasse tai Toulosse. Nyt meni kyllä noloksi. Ehkä, mutta sepän näköistä täällä on kaikenlaisia kujia ja kahvilaita. Tulee jopa vähän niin kuin Italian mieleen. Mutta kai tää nyt ranskalaiselta sit näyttää kuitenkin. Ihan söpä paikka, mutta olisi kyllä se Palma de Mallorca vielä hienompi jotenkin. Tää on vähän ihan snadisti tämmönen rähjänen. Siinä on toisaalta oma viehätyksensä, mutta kyllä mun mielestä se oli nätimpi. Me aina löydetään kaikki tällaiset kummalliset kulmat täältä mestoilta. Nyt tämmönen ihan pieni nurkkaus, missä on 3 pikkubaaria. Hyvää palvelua. Kolme pikkupaaria, Feel Good, Mammalaav, joku pizzeria ja täällä ei nyt ole ketään muita. Tää hauskan näköinen paikka. Mikäs? Hei, täällä on joku pizzauuni keskellä ravintola, mikä tää on? Pöytiä. Hieno maalaus. Oikein söpö mesta. Jos joku tietää nyt, mikä tämän paikan nimi on suomeksi, Toulon. Tää on niin kuin ranskaksi. Oikein nätti paikka. Osa matkailua olisi niin kuin se, että katsois vähän näitä paikkoja etukäteen. Että mitä haluaa oikein nähdä missäkin mestassa, mutta meillä on vähän niin kuin sattuman varassa tää homma, että mihin milloinkin päädytään, niin sen takia nämä nähtävyydet täytyy niin kuin sitten paikan päällä nopeasti etsiä ja vähän niin kuin eksyä niihin. Tää on nyt joku Plaza de Liberté, hienon näköinen mesta, iso suikulähde, tulee vähän niin kuin Rooma itse asiassa mieleen. Joku mahtava rakennus, ehkä joku hotelli jopa, en tiedä, joo, mikä se on. En tiedä mikä rakennus, mutta hienoa rakennuksia. Iso mesta. No, siis mä en nyt en kuvaa tota McDonaldsia, vaan tätä Maison de la Photographie. En tiedä yhtään mikä se on. Ajattelin, että se olisi tämmönen niinku joku kuja, mikä on tosi kuvauksellinen. Ja onhan tää, koska tää on ihan
täynnä pikkuputiikkeja, ihania vaatekauppoja. Näytti muuten toi apteekin mittari äsken 31 astetta lämpöä. Noin, onhan täällä ihan, siis tarkenee. Ihania vaatekauppoja, pikkuputiikkeja. Mä oon vaan ostellut nyt niin hitokseen, että mä saa edes mennä noihin sisään, koska mä en pysty oikeasti käyttämään enempää rahaa. Mut kaikkea hauskaa pientä putiikkia täällä. Ja tää on tosi söpökuja. En tiedä. Katsotaan mitä tuolla kadun päässä, onko siellä joku eri fotografi-juttu sitten. Ja tässä on vielä tää sama kyltti, eli minuutti pitäisi kävellä. Mennään katsomaan mikä on La Maison de la Photographie. Onpa kiva kuppila. Pitäisikö pysähtyä tähän drinksulle? Ehkä. No, se oli näköjään joku valokuvan museo, eikä ole edes auki. Mutta mielestäni tää kuja oli kyllä valokuvauksellinen ja tää aukio tosi söpö. Mä taidan mennä tohon pikkupaikkaan jonkun juotavan ottamaan. No niin, pastista pulloon 20 senttiä. Olipa muuten mielenkiintoisen makunen ja hauska kauppa. It's here. Nice. Aikamoista taidetta. Ja? Yeah. Ja että annoskateos. No onhan tää nyt aika hienoa. Kattokaa, mikä ihana mozzarella pallo. Mm. Ja mitäs täällä on? Jotain ihanaa kreemeä ja... No, maistellaanpa. Täältä löytyy vessa, missä on ovena liitotaulu. Täytyyhän tänne nyt siis joku merkki jättää, eli laitetaan tohon tota Ullattu ja iso syrän. Noin.